Oikein hyvää huomenta kaikille ja oikein hyvää maanantaita myöskin. Mä ajattelin kuvata tänään tämmösen vlogin, my day, mutta tänään on tulossa aika kiireinen päivä. On ihan hulluna hommaa, niin tää on vähän tämmönen produktiivinen päivä mun elämässä. Ajattelin nyt tälleen, kello on siis 10:50, mulla alkaa 9:00 etäluento, koska meillä on siis varmaan kaikki opettajat on kipeitä tällä hetkellä. Ja itse asiassa mun ihan sikamoni kaveri on nytten tullut tuolta yhdestä opiskelijatapahtumasta, missä minäkin olin, sai koronan sieltä. Niin mä ajattelin nyt tälleen aamun alkajaisiksi tehdä yhden kotitestin. Ihan vaan niinku just in case. Siitä, että kun mulla oli korona, niin siitä on about 2.5 kuukautta. Niin voi olla, että ei ole tarttunut, voi olla, että on. Ja niin, katsotaan. Tehdään yksi kotitesti vielä tähän alkuun. Näitä tosissaan on tullut tehtyä tässä elämän aikana ihan muutaman kerran, että olen varmaan normitestissä käynyt lähemmäs 10 kertaa. Ja näitä kotitestejä mä oon tehnyt 3, about. Ja meillä on yksi tikku vielä jäljellä, niin mä ajattelin nyt käyttää sen tähän. On 7 minuuttia aikaa, että toi luento alkaa. Nyt ihan varoiksi luen nää käyttöohjeet, vaikka mä about muistan, mitä tässä tapahtuu. Mä en nyt kuvaa tätä, koska tää on vähän ällöä. Niin mä otan tän nyt ja tuun kohta takaisin. No niin, ja sitten odotetaan se 10 minuuttia about. Joo, niistä ei sanonut mitään. 3 minuuttia. Musta se ei oo vaikee niin sanoa tolleen, mut mä en sit tiedä. Se 12 jälkeinen tunti, niin onks sitä niinku ollenkaan? Ei me loppu 12. Tässä on mun ihanat naistenpäiväkukat, mitkä mä sain Jasselta viime viikolla. Mä en kestä siis, nää on mun ihan lemppareet, nää tällaiset valkoiset. Mä en tiedä, mitkä noiden nimet on, mut ihan sairaan söpöi. Niin nätti, pysynyt tosi hyvänä. Meillä tosissaan loppu, meillä ei ollut kuin yksi luento. Nytten tänään 9:00–12:00 tehtiin yhtä kyselyä. Koska meillä loppui nyt näin aikaisin, niin mä ajattelin, että mä voisin olla reipas ja käydä salilla tässä välissä. Ennen kuin mä lähden hoitamaan asioita, koska nyt näillä todella monella meidän luokkalaisella on nyt tän korona, niin just tuli viesti, että siirtyy kaikki tän viikon tunnit etään. Ja meillähän olisi siis ensi viikko intensiiviviikko, mikä tarkoittaa, että meillä olisi niin kuin vapaata koko ensi viikko, niin me mennään kampukselle seuraavan kerran 2 viikon päästä, niin vähän outoa. Tai siis tosi outoa, että ei niin kuin mennä tässä nytten. Mutta ei voi mitään. Tää nyt on järkevämpi ratkaisu, että jengi pääsee luennoille ja tälleen. Siis tuolla on niin nätti sää. Tuolla on siis niinku, vois ihan hyvin käyttää jotain nahkaratsia, mut mä en oo vielä uskaltanut. Niin tuulitakilla mennään. Eikö lähetä? Myöhässä on kohta musta porrasta. Roskat pitää nyt viedä. Niin viedään ne tässä samalla. Thank you.
sulla. Hyvä kuva, että olet vessassa, mutta viikon raskain. Eli jalkatreeni. Tälleen maanantain kunniaksi. Ei vaan, mut siis meillä on viikonloppuna aika paljon menoa, niin en halua olla ihan jumissa sitten silloin, niin hoitetaan tää vähän niinku alta pois. Ja sit muita treenejä sitten tällä viikolla, mutta nyt jalkajumppa. Täällä on vielä pulloja. Sitten takareisipainotteinen jalkatreeni tai takareisipakarapainotteinen hyvä jumppa, meni ainakin perille. En varmaan istu vessassa loppuviikkoon. Katsotaan, jos mä pääsen kotiin täältä. Mutta hyvä jumppa. Tekee kyllä niinku pelkästään ne portaat kävelles pahaa, niin katsotaan, et pääseekö mä sängystä ylös. Mutta mun sporan pitäis tulla 4 minuutin päästä, niin mä oon ihan kotona. Sitten vähän lounasta, äkkiä suihkuun ja tähän laittavukaan, niin sitten hän käymään keskustelussa. Mä mulla on semmonen periaate, että jos hissi ei oo tuossa alimmassa kerroksessa, niin sinne mä kävelen portaat. Tänään mä olisin toivonut, että se hissi olisi ollut siinä mun niin lapsuuden kodissa. Mä asuttiin aina niinku, tai asuttiin ylimmässä kerroksessa, niin se oli aika monen jumppa joka kerta. Ilman hissiä siis tietenkin. Ja nyt olis lounaan aika. Ruokajuomana toimii tänään Peach Raspberry Butteri, koska tää oli mun viikonlopun herkkujuoma, mut mä unohdin juoda sen ja eilistä nepalilaista. Tänään olis tosissaan tarkoitus mennä ruokakauppaan, ostaa omat ruuat ja vähän meal prepata, koska meal preppaus on näinä etäviikkoina ollut kyllä niin kun ihan arjen pelastus. Ja nyt kun me siirryttiin etään täksi viikoksi, niin aion sen toteuttaa myös tällä viikolla. Ei ole kyllä mitään hajua, mitä ruokaa mä aion tehdä, mutta jotain hyvin yksinkertaista ja prepata sen kippoihin. Hei Nomma! Mä laitan nyt tämän riisin ja tämän kanan tähän lautaselle. Lämmitän sen sitten mikrossa. Tää ei ole sillain mikään hirveän kevyttää lounas, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Ei aina tarvikaan olla. Vähän kanaa. Oh my god. Nom! Noin. Siinä on mun lounas. Mä laitan kameran ihan hetkeksi aikaa lataa, koska se näköjään vilkuttaa akun kuvaketta. Niinpä mä syön nyt ja palailen sitten sen jälkeen. Haluan tehdä tämmösen erittäin pikaisen laittautumisen, vaikka mä tiedän, että ei tarvitsisi meikkaa, mutta mulla tulee selkeästi itselleni niin kuin 100 kertaa parempi olo, kun vähän tekee jotain naamalle. No ehkä te näette ihan hyvin. Mä oon käynyt tässä läpi tämmöistä pienimuotoista hiuskriisiä. Kyllästyttää tää, että on näin pitkä. Ja tää on silleen, mä tykkään tästä tosi paljon, mutta tää on ollut mun niin pitkään, jo pitkänä. Niin mua jotenkin ehkä vähän houkuttelisi toi oma väri, joka on siis tosissaan semmonen vaaleanruskea ja selkeästi lyhyempää. Multa on kysytty tosi monta kertaa, että onks nämä pidennykset, niin ei ihan 100% omaa tukkaa. Nää on tossa vielä vähän kosteet, kun föönasin äsken. Mutta haluisin silleen about tohon asti niin kun leikata. Eli ihan niin kun reippaasti tää koko latva niin kun pois. Mullahan on siis synttärit tulossa.
26. päivä maaliskuuta on mun oikeat syntymäpäivät. Haluaisin sinne sitä varten vähän ehkä jotain uutta mun hiuksiin. Synttäreistä puheen ollen, niin Jassellahan on siis tämän viikon sunnuntaina syntymäpäivät. Oon koko aamun tykittänyt tuossa luentojen lomassa vähän niin kuin mailikeskustelua. Oon siis varannut meille hotellin. Ja mennään tonne ihanaan Scandic Marskiin yöksi lauantaista sunnuntaihin. Jassehän ei siis tiedä asiasta mitään. Hän saa sen selville sitten, kun katsoo tämän videon. Mutta yritän pitää mahdollisimman pitkään yllätyksenä. Sitten ajateltiin mennä johonkin kivaan ravintolaan syömään kanssa ja oikein kiva päivä tulossa. Niin tosi kiva, että järjestyy näin lyhyellä aikataululla. Ohennen teidät nyt tähän, en tiedä, että yhtään paremmin, mutta tosissaan tää viikko on aika haipakkaa, jos voi niin sanoa. Mä näytän tälleen pikaisesti sitä mun kalenteria, koska se on tässä nyt auki. Elikkä siis täältä näyttää tän viikon agenda. Koulujuttuja on varmaan enemmän kuin ikinä. Ja yritän nyt vähän niin kuin ennakoida niitä, että ei oikeasti viikonloppuun tarvitsisi sitten tehdä. Mä yritän tänäänkin, kun tuun sitten tuolta keskustasta, niin saada tehtyä jotain. Et nyt mulla on niin kuin muutama tommonen palautettava juttu. Ja sit on meidän projektia vielä muutama juttu ja sitten on vaikka mitä. Vaikka mitä pitäisi tehdä. Ja mut mä meikkaan nyt nopea loppuun ja vaihdan sitten vaatteet ja sit voidaankin lähteä. Perusko just sanoin aamulla teille, että kun en ole nahkatakkia käyttänyt. Tässä se tavallaan nahkatakki päällä lähdössä ulos. Mun pitää käydä Klaskulla ja ruokakaupassa, niin kuin mä teille sanoinkin. Hörppään tän vielä loppuun ja sit mä lähden rynnyin ratikkaan vaihteeksi. Haluan promottaa mitään energiajuomia, mutta tää on ihan sairaan hyvää. Okay. Let's go. Juoksuksahan tää taas menee. Kaisaniemen puisto. Kaisaniemi lähtee. Metsästyksessä laskin Jasselle semmoset korostustussit ja niinkin yksinkertainen asia kuin henkilusikka. Ja näette. Voi itselläni tällaiset pastelliväriset, niin jos se halus. Josta kumman syystä tällaiset, että nää ei oo sen vibe. En tiedä mitä se meinaa. Success. Nyt kassalle ja ruokakauppaan. Ensi kerralla muistuttaa, että ei tarvii tonne City Centerin Lidliin mennä enää ikinä. Ihan siis järkyttävä määrä ihmisiä, herra jumala. Ja mä en normaalisti kyllä tuolla Lidlissä käy. Itse asiassa toi oli varmaan toka kerta mun elämässä, kun siellä olen käynyt. Siellä oli sitten pari muutakin. No ei se mitään, kotiin selvitty. Mä käypä sen kerran, niin mä teen sitten tämmösen ostosten esittelyn. En ikinä semmosia oikeastaan tee, niin nyt tehdään. Niin näkyykö kuvassa mitään, mitä ei saisi näkyä? Ei varmaan. Tervetuloa. Ostin Klasulta muovikassin, koska en ottanut kestokasseja mukaan. Mutta näitä me käytetään myös roskapusseina. Ensimmäisenä kirsikkatomaatteja. Sitten mun piti jostain syystä mieli mehukeittoa puuroon. Sitten raajuustoa, koska tässä taloudessa sitä kuluu. Ei oikeastaan jää sen puolelta, vaan pelkästään mun puolelta. Parsakaalia, kanaa, ihan perus fileleikettä. Nää kaura sydänpalat oli alennuksissa, niin ostin niitä 4, maksoi 1 euron. Rusettipastaa, kanankaa. Mun hyvä kaveri koulusta suositteli mulle näitä Lidlin nokkoja. Ja mä testasin tätä päärynämakua ja mä tykkäsin ihan sairaan paljon. Niin tälle iso suositus. Haluan promottaa mitään energiajuomia. En oo niitä muita maistanut, mutta tää oli hyvä. Mun teki jostain myös mieli ananasta. Ostin purkin ananasta. Sitten Klasulta kenkälusikka, koska meidän edellinen on rikki. Lidlistä vielä dödö. Jasselle nää korostustussit. Olin silleen, että okei, mä tarviin laskimen.
miksi helvetys mä en ostais pinkin laskinta? Niin minä ostin pinkin laskimen, koska miksi ei? Voidaanko please avata tää heti? Mä voisin ostaa semmosen tylsän peruskamalen minä, niin aivan varmasti valitsen tän pinkin. Voi kun hän on suloinen. Mut meillä on siis matikan tentti tänä perjantaina ja mulla ei siis käsilaskinta ole. Niin sellainen piti hommata nytten asap. Voisin itse asiassa alkaa kohtapuoliin tekemään tuota ruokaa, koska siinä kuitenkin menee hetki. Mutta eka mä voisin tyhjentää tiskikoneen. Mulla poukkoilee mun ajatus jotenkin. Ei pysty keskittyä nyt yhteen asiaan. Ok, tiskikone tyhjennetty, josta tuli myös nämä mun meal prep-boksit. Nämä on itse asiassa yllätys Klasulta. Eikä ole tosissaan mikään Klasu-yhteistyö todellakaan tämä video, mutta ostin nämä joskus, kun oli hyvässä alennuksessa. Niin näistä olen pitänyt hyvin paljon ja olen pysynyt yllättävän hyvänä vaikka pesenkin koneessa. Tästä tulee nyt hyvin yksinkertainen ruoka. Mä huomaan itsessäni sen, että mulla on niin paljon parempi olla niin kuin itseni kanssa, että mä syön tällaista niin kuin hyvin simppeliä pupuruokaa kuin sitten niin kuin jotain ylimääräistä. Ihan siis kanaa. Nyt niin kuin paistan pannulla, pilkon pari sipulia sinne, koska mä itse tykkään sipulista tosi paljon. Ja hyvät maustajat siihen kanaan. Mä oon syönyt siis riisiä tosi paljon, mutta nyt koska mä oon syönyt sitä niin paljon, niin nyt tekee mieli pastaa. Parsakaalia, koska se on hyvää, kun sen maustaa sitruunalla. Pilkon yleensä kaikki vihanneksia. Tein kaikki vihanneksia, mä oon oikeesti aika nirsu vihannesten kanssa, mutta siis kurkkuu ja tomaattia niin kuin siihen kylkeen. Että ne mä laitan sitten sen jälkeen, kun mä oon mikrottanut ruoan, niin siihen niin kuin ruoan kylkeen. Ja sitten tietenkin raijuusta. Ja tää on niin yksinkertaista ruokaa. Niin yksinkertaista helppoa ruokaa. Tää ruoka on siis musta aidosti tosi hyvää. Ja siis okei, mä rakastan myös raijuustoa. Niin myös sen takia voi olla, että se maistuu mulle niin hyvältä. Pistetään pilkkoen ja ruokaa sitten kippoihin. Kanat alkaa olemaan nyt valmiit ja kohta menee pasta tänne kehumaan. Siinä olisi. Nyt tämän päivän dinneri, huomisen lounas, huomisen dinneri, ylihuomisen lounas ja ylihuomisen dinneri. Helppoa ja kivaa. Nyt vielä vähän kirsikkatomaatteja ja raijuustoa tähän, niin pääsee sitten syömään.